Mä kävin tänään vierailemassa Ainossa Järvenpäässä, kun siellä järjestettiin tosi iso hevostarvikekirppis. Järjestäjinä siellä oli Hoofin, mikä on semmoinen suomalainen aika uusi start-up, minkä tarkoitus on myydä turvallisesti käytettyjä hevosvarusteita. Siellä on kusetusmahdollisuus tosi pieni ja myyjille ja ostajille voi antaa pisteitä sen mukaan, että kuinka hyvin kaupat meni. Mutta he järjesti nyt yhdessä Ainon ratsastuskeskuksen kanssa kirpparin. Siellä oli myynnissä tosi paljon Ainon vanhojen tuntihevosten varusteita. Ainostahan siis ratsastuskoulutoiminta on nyt loppunut. Ja sitten sinne sai kans tosi halvalla ostaa itselleen pöytäpaikaa ja tulla myymään. Ja siellä olikin mukavan paljon myyjiä paikalla. Tässä näette vähän näitä Hoofinin edustajia. He oli niinku vastuussa niistä Ainon tavaroista ja muutenkin noista järjestelyistä. Siellä oli Ainon puolella ihan älyttömästi tavaraa, mutta näköjään ratsastuskouluhevosilla on ihan järkevääkin pitää samanlaisia satulahuopia ja hyvin samanlaisia loimia, niin ei tarvitse miettiä, että minkä hevosen se aina on. Mä kävin niin kuin noi kaikki myyjät läpi ainakin 5 kertaa tänään, ensin semmoisen tosi nopean kierroksen ja sitten vähän hitaammat kierrokset. Mä olin tuolla paikalla heti 12, kun toi tapahtuma alkoi, mutta siellä oli näköjään tosi ostajat ollut paikalla jo 11:30. Toi parkkipaikka oli tosi täynnä, siis jo silloin 12 joudun jättää auton aika kauas. Ja sit mä vaan katoin hämilläni, kuinka sitä tavaraa ostettiin ja kannettiin ulos. Ja siinä kun mä 2 tuntia olin paikalla, niin huomasi kyllä selvästi, kuinka noitten myyjien kojut kyllä tyhjeni tosi kovaa kyytiä. Mä ostin siinä sitten kanssa kaikkea tarpeellista ja vähemmän tarpeellista mä esittelen näitä videon lopussa. Tuossa mä kuvailin vähän jouhikorun tekijöitä ja ajattelin, että laitan sen muistiin, jos joskus haluan vaikka muulin jouhista teettää koruja. Siellä oli kaikkea. Nämä oli Ainon siinä kasassa. Oli paljon suitsen osia, loimia sun muita. Se oli ponitalutusta kans tarjolla. Ei ollut muuten mikään kovin mukava ilma, että oli jotain +4 ja vettä satoi ihan koko ajan. Ja sitten ajoin sieltä tallille, pelastin muulin tuolta vesisateesta ja kokeilin näitä mun ostoksia. Ensinnäkin toi kaulakappale, minkä mä ostin, toi oli joku ponikokoinen, niin se oli ihan liian pieni muulille, joten sen näette kohta sitten Hoofinista, mä laitan sen sinne myyntiin. Sitten tää oli tosi hyvä löytö, 2 eurolla tämmönen pienisilmäinen heinäverkko, mikä sopii tosi hyvin just straikkumatkoille. Ja sit mä ostin ensi joulukuvauksia vartioon jouluhuovan ja joulupintelit. Toi ei oo niin oranssi kuin miltä se näyttää tässä videossa, vaan se oli ihana semmonen joulunpunainen ja tossa oli tämmönen hopeinen kanttinauha vielä. Ja sit noi pintelit oli ihan samaa sävyä. Mä joudun niitä leikkaa vähän lyhyemmäksi, mut sit ne on muulille ihan sopivat. Sit mä ostin uuden tämmösen oranssin heijastinloimen. Tää on vähän isompaa kokoa kuin se mikä mulla on. Tää oli itse asiassa aika käyttämätön, eli tarrat on hyvässä kunnossa ja toi mahtuu paljon paremmin länkkäsatulan kanssa, kun toi on vähän isompaa koko, että toi tuli kyllä tarpeeseen. Ja sit tää ihana, ehkä vähän turhake meille, niin heijastava tämmönen aika kunnolla topattu peppuloimi, käyttämätön sekin, mikä sopii tosi hyvin meidän väreihin, eli mulin värithän on neivi ja sitten toi fuksia.